ollaan Sokosherkussa. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu. Avajaisista on tunti puolitoista. Miltä näyttää? Edelleenkin näyttää tosi hyvältä ja erityisen mukava, että tulee hyvää palautetta, asiakkaat tykkää, kaikki näyttää viihtyvää ja kaikki hymyilee. Onko nyt Oulussa alkanut uusi aikakausi? No varmaan sitä pitää kysyä oululaisilta, mutta uskon näin. Mikäs on Arinan seuraava liike? No tietenkin kehitämme näitä palveluita tarpeen mukaan. Nyt keskitytään siihen, että saadaan tämä käyntiin kunnolla ja sitten katsotaan ihan rauhassa syksyllä, että miten sitten suunnataan niitä panoksia tähän verkoston kehittämiseen kaiken kaikkiaan. Minkälaisesta juustosta oululaiset tykkää? Mä luulen, että mä oon vähemmän linjomea juustomestari, mutta ihan semmoisen perusjuusto, mitä tässä nyt on kuunnellut, niin semmonen ei kovin voimakas, mutta hirveästi on juustotietoutta kyllä ihmisillä, että eilenkin ryöre oli tommonen, mitä maistuteltiin ja sille kyllä tykättiin tosi paljon. Mitäs tässä on tulossa? Tässä tulee mansikkasuklaata ja sitten täytet tehdään valkosuklaasta ja mansikasta. Kuivatusta mansikasta. Mites menee? Hyvin menee. No hei! Miten meni avajaiset? Kiitos kysymästä, oikein mukavasti. Miltä täällä näyttää? No pikkusen meillä on vielä tässä säätöä, mutta samalla iloisesti palvellaan asiakkaita. Ja Charlins, koko liike -30%, mutta tämä